Tapasin sen pienemmän myöhemmin. Mentiin melkein naimisiin. Miksi te menneet? Nätti likka. Hiljainen tosin. Hukkasin puhelinnumeron. Miksi et kysy numerotiedustelusta? En tiedä nimeä. Se kieltämättä vähän haittaa. Sanoiko se toinen jotain, missä olivat töissä? Tai sellaista? Jossain marketissa kai. Tai ehkä. En oikein muista, mitä se puhui sen jälkeen, kun en kelvannut.